Oli Leksa, muutama kuukausi MM-kullasta takana, mitäs sen jälkeen on kevääseen ja kesää kuulunut? Joo, toi. Joo, hyvä kuulu. Pari kuukautta tässä on mennyt ja sunnuntaina lähtee Moskovan takaisin. Yllättävän paljon reenattu. Pidetty hauskaa ja... No, ei siinä mitään, että on ollut hieno kesä. Normi kesä. Niin, meet Moskovaa takas. Mikä kuvia jossain kohti puhuttiin, että olisit ollut lähdössä jopa NHL ja onks Torontolla sun oikeudet vai mikä on tilanne siellä päin? Ja mikä oli tilanne? Joo, Torontossa tuli tarjous ja yksi yhden vuoden tarjous, kahden suunnan sopimus. Ja juteltiin isän ja agentin kanssa ja päätettiin sille, että yksi vuosi vielä Venäjällä. Että siinä on se Snarok, se coach, että se tykkää musta ja mä pystyn vielä kehittämään. Siinä oli se suurin syy. Sunnuntaina, joo tosiaan lähtö, mitä on luvassa, kun meet joukkueen pariin? Miten meette? No, mä lähden junalla, kun mulla on lentopelkot sunnuntaina aamulla. Mä 8 jälkeen on Moskovassa ja heti 9 alkaa lääkäritarkastukset. Sitten tiistaina mennään Pinskiin Valko-Venäjälle. Se aloitetaan sitten keskiviikkoon 4 kertaa päivässä, pari viikkoa putkeen. Sehän on nyt tässä nämä hienot hetket tässä lätkässä, että kun pääsee vetämään vähän kovempaa reikää. Juurikin näin. No sulle on tuttuja Northvossin tuotteet maajoukkoista. Käytitte meidän tuotteita tuossa keväällä. Keväällä ja se päättyi aika hyvin mestaruuteen. Minkälaisia kokemuksia sulla on meidän tuotteesta? Kerro vaikka vähän mitä siitä käytöstä siellä maajoukkoissa. Miten käytitte, mitä käytitte ja minkälaista palautetta annat? No, erittäin hyvät kokemukset. On strengthi. Mikä se on se yksi? No se extreme on totta, mutta se speed and skill. Niin semmosia hyvin niinku kevyttä, ettei tule hirveästi painoa niistä. Että mä oon pysynyt siinä speed and skillissä ja mulla on ollut Moskovassakin muutama purkki aina. Ja mun mielestä se auttaa, että toi. Varsinkin toi extreme on hyvä vetää aina pelissä ja niinku kovissa reeneissä. Lähteekö nyt sunnuntaina lasti mukaan? Kyllähän mun lähtee toi. En mä paljon pysty ottaa, kun paljon muuta kamaa, mutta kyllä mä sillä, että pärjää ainakin seuraa maajoukkuetauolla. Minkälaisia tavoitteita puhuit tuossa alussa, että kehityt vielä? Onko mitään muita tavoitteita niin kuin tulevalle kaudelle joukkueen tai sitten henkilökohtaisesti? No kyllä mun henkilökohtaiset kovat tavoitteet on, että pitäisi pystyä vielä parempaa kuin viime kaudesta. Mun 14 maalia on ollut ja 4 playoffia, sitten kyllä mä yritän niin kuin sitä parantaa. Ja totta kai MM-kisa kiinnostaa, että nehän on hienot pelit. Niin... Kotikisat vielä? Kotikisat vielä tietysti, mutta sehän on niin kuin aina vaikeaa sanoa tässä vaiheessa, mutta jos kutsut tulla, niin aina mukaan. Minkälainen jengi teillä on ensi kaudella? Onko mitään hirveitä uudistuksia tullut, uusia sällejä? Onko mitään hajua? No ei ole hirveästi, että tuossa vähän kokoonpanoa katsonut, että puolet olisiko vaihtunut. Ja no onneksi meillä on Jalasvaara Janne siinä, että se on hyvä pakki. Sitten meillä on tullut Slava Kozlovi. Ja ei mitään ihmeempää niin kuin semmoisia ihan suuria tähtiä, mutta kyllä meillä pitäisi olla ihan kärkijoukkoja kuitenkin. No täällä ollaan nyt Radiomäen maisemissa Mastokaupungissa. Teillä oli Kari Karrasiivosen kanssa tässä pieni 5 ottelu. Kerro vähän, miten Skapa meni. No joo, toi. Kavohan meni yllättävän hyvin, että mä lähdin voittamaan ja melkein voitinkin. Että viimeinen ratkaisu 60 metriä, niin se oli ne piikkikengät, niin siihen se vähän niinku... Se on vähän niinku olisi vetänyt dopingi. Oliks Karralle etu kuitenkin heittolajit ja keihäs varsinkin on tällainen suomalaislaji, niin oliko siinäkin etua Karralle? No kyllähän se nyt etu, kun se nostaa 140 penkistä, että kyllähän se heikki keihäskin lentää. Mutta sitten toi kiekon heitto, niin mullahan on mennyt aika hyvin. No se oli hilkulla mennä sektorista tulos. Korkeushyppy. Olisin ehkä laittanut Roponin sun puolelle, mutta toisin kävi. Joo, se oli suuri pettymys tossa. Mä oon hyppännyt sen pienestä asti ja se oli niinku sitä mä pääsin ehdottaakin ja toivotaan, kun mä ajattelin, että se on varma voitto. Mutta ei voi mitään. Kiitos Leksa tästä ja oikein paljon menestystä tulevalle kaudelle. Joo, kiitos.